Huomenta päivää kaikille. Tässä pientä flunssaa pukkaa, mutta eipä tuo haittaa menoa millään lailla. Olen tässä jo touhunut kaikenlaista ja nyt lempipuuhassani eli meikkaamisessa. Meikkiarsenaali on melkoinen, on työkalupakkia, mihin olen niitä laitellut ja se näyttää tältä. Joo, on kertynyt vähän ylimääräisiäkin meikkejä, mutta se on mun lempiharrastus. Toinen asia, mistä haluaisin puhua, on mun kaksisuuntainen mielialahäiriö, mistä en ole aiemmin puhunut, mutta kun en häpeä sitä ollenkaan. Se on sairaus siinä, missä vaikka diabetes välillä on parempia aikoja, välillä huonompia. Ja nyt on semmoinen vähän puuhakas olo. Tulee tehtyä paljon siivottua YMS, eli ei se pelkästään tällä kertaa vielä huono ole, mutta sairaus on vakava ja sitä pitää seurata ja hoitaa hyvin. Olisi kiva kuulla, jos muillakin on tämä sama, niin vertaistukea.